Oikein hyvää perjantaita. Se olisi perjantai niin sanotusti. Tästä kohta lähdetään liikenteeseen. Ei mihinkään kaupungille tai mihinkään muualle kuin juoksemaan. Niin joo, tässä vetäisin 4 kananmunaa naamaa hetki sitten ja vähän topfueliin. Mikäs meillä oli maailman paras mauste täällä? Herba mare. Kananmunien kanssa menee aika hyvin. Ja erittäin hyvin myös, jos ruisleivän päällä on kurkkuu ja tomaatti ja näin poispäin, niin sopii erittäin hyvin leivän päälle. Leipä kuin leipä. Niin tietenkin siinä pitää olla kurkkuu ja näin poispäin. Leikkeleitä. Mutta eritoten niin kuin ruisleivän päällä menee. Mutta joo, ei tässä nyt mitään ihmeempää, kohta lähdetään juoksemaan ja ajattelin, että vedetään oikein kovaa, jos ei nyt tule mitään semmoista niin sanottua pysähtymistä tossa, että joutuu taas pysähdellä, niin kuin, että jos tulee jotain häiriötekijöitä, mutta yritetään kuitenkin, että päästäisiin aika nopeasti liikkeelle. Niin. Kohta liikenteeseen tästä näin ja lähdetään kohta liikenteeseen ja tossa sain ja niin, että vetäisin tuossa topfueli kanssa vähän naamaa, kananmunien topfueli. Mä oon nyt eilenhän mä vedin ostin sitä kauppakassipidiolta, kun ostin sitä, mikä tää oli. Tätä jauhelihaa, niin. Tässä on 29 näyttää tähän. 28,5. No mitäs, brownie boy? Mitäs brownie boy? Mitäs brownie? Brownie on kova vahtipoika, onko? No se on vahtipoika, niin onko se semmoinen? Onko se semmoinen vahtipoika? Niin? Lähteekö browniekin kohta juoksemaan? Lähtee, joo. Kohta lähtee brownie boy. Lähtee vähän kattelemaan, mitä sieltä löytyy. Tänään aamulla ei tullut brownisänkyä. Menitte aikaiseen pihalle. Joo. Mä yritän nyt tässä opetella käyttää tätä tikkua, niin ei menisi niin pahasti noin. Mitkä nämä on? Toi käsi. Se kyllä, tää puhelin on kyllä yksi semmoinen kyllä, mikä tuhoaa aika pahasti ton kyllä ton käden. Että jos koko aika pitää kädessä, niin varsinkin kyllä kuvaamisella, niin on kyllä perseestä. Tulee tosi kipeäksi. Joo, kuuntelin tuossa Anon uutta videoa, oli 5.5 taas. Se taisi olla uskovaisillahan, siellä on pahasti mennyt tunteisiin. Katoin tuossa yhtä pientä videoa hetken aikaa. Ja en katsonut sitä kokonaan, kuuntelen myöhemmin sen sitten. Sitten oli Olli Hakallakin oli tullut video tuossa pitkästä aikaa ja viikon päästä ilmeisesti nyt sitten on, onko 21. päivä taitaa sitten, jos kaikki niin kuin menee nappiin eikä tule esteitä, niin se olisi ilmeisesti nyt sitten Olli Hakalalla liveä, niin pitää mennä ehdottomasti sinne kärkkyille ja katsoa, että mitä miehelle kuuluu. Pitkästä aikaa. Putkosta kuuntelin tuossa, oli RT:llä taas. RT:llä tuossa noin vieraana. Ja en tiedä, miten toi nyt toi tilanne siellä nyt. Se on semmoinen. Onko se vähän niin kuin nyt sellainen, että se Venäjähän pelaa nyt shakkia tuossa aika hyvin. Että se on kyllä. On ilmoitettu lännelle kyllä noin hommat, miten toi homma niin kuin nyt tulee menemään, että viimeistään ensi talvena se on kyllä, se on nyt riisuttu niin kuin
oli Ylen aamu-tv:ssäkin oli juttu tuosta, että miten ne on riisunut tuon Venäjän, Venäjä on riisunut Ukrainan siis energiasta. Et siellähän on aika kovasti tehty näitä iskuja, niin ensi talvea Ukraina ei tule kestämään ensi talvea. Se on niinku ihan raaka fakta. Ja Medvedevhän oli tuossa noin, oli aika pahasti ärähtänyt, että nyt jumalauta, että nyt isompaa pyörää pyörimään, että Putin ja muut on nyt sitten himmailu tätä hommaa, että liikaa huolee miehiä. Että nyt niinku, että se, jos se olisi saanut päättää, niin se olisi jo niinku menty ryminällä niin sanotusti samalla tavalla kuin niinku miten jenkit yleensä menee johonkin, että kaikki vaan paskaksi. Mutta ja sitten oli siitä, että kun nythän nämä vaalit tulossa Yhdysvalloissa, niin sehän on nyt erittäin mielenkiintoinen sitten, että mitä sitten tulee tapahtumaan, onko se sitten marraskuussa. Että Bidenihan nyt teki tämä on niinku Bidenin sota, siis niinku jos puhutaan Yhdysvallan presidentteistä, kaikilla näillä presidentillä on näitä sotia, paitsi Trumpihan ei aloittanut yhtään sotaa, mutta niin sanotusti Bidenin ministeriön sota tekivät tämän 10 vuoden aseapu- tai tukipaketti tämmöisen niin kuin sopimuksen 10 vuodeksi. Ja saa sitten nähdä nyt, että jos Trumpi tulee, niin mitä tulee tapahtumaan. Mä epäilen, että koko ajan on, että joo, että maalitolpat siirtyy. Niin, nämä ei ole, kato, asiat ei ole niin yksinkertaisia. Toista vaan huutaa ja länkyttää siellä, mutta siis kaikki nämä, mitä Suomen mediakin on niin kuin jauhannut paskaa koko aika, niin kuinka Venäjältä on pitänyt loppua miehet ja kuinka Venäjän talous on pitänyt mennä päin helvettiin ja kenttä lapioilla ollaan taisteltu siellä yli 2 vuotta jo 2,5 vuotta ja niin sitä ei niinku nähdä ollenkaan. Et kyllä on niinku, kyllä mä nyt niinku päätin tuossa, että eräitä kanavia, mitä mä oon tuossa aina Villeen katsellut ja toivonut, että siellä olisi jotain niinku tämmöistä, vähän jotain ymmärrystä tulisi tai jotain, enkä puhu mistään perkaajakanavista, niillä nimet mainitsematta, mutta psykoosit on niin kovat, että se kielen käyttö on niin hirveätä, että yksinkertaisesti ei voi enää katsoa. Et kyllä se vaan nyt täytyy lopettaa. Niinku. Ikävä on niinku katsoa, että miten hyvät miehet on niinku mennyt täysin psykoosiin, niinku, että kauheita russofobiaa, kauheita Venäjän vihaa ja uskomatonta. Mutta ei sille vaan voi minkään. Näin se media ja Suomen päättäjät on aivopessy ihmiset täysin niinku psykoosiin. Näin sille voi minkään. Mut joo, lähdetään tästä kohta pikkuhiljaa juoksentelemaan ja huomenna pitää laittaa kukat ruukkuu. Tänään en varmaan enää sitten. Katsotaan, jos myöhemmin laitan lenkin jälkeen, mikä on fiilis, että valitanko huomenna sitten kukat ruukkuu. Nyt ne alkaa olla siinä kondiksessa, että ne voisi siirtää. Osa on skipin purkeissa ja osa mä laitoin sitten ihan tämmöisiä paperia kostutin, niin kuin tuommoista maalaussuojapaperia löytyi tuolta varastosta. Mitä laitetaan vaikka lattiolle, ettei maalit maaleista, niin kuin kukaan, jos maalaa jotain seiniin, niin ei sotke sitten muita paikkoja. Niin, sellaisesta tein, niin kuin rullasin niin kuin tällaisen, vähän isompi kuin tämä, rullasin ympärille ja kostutin sen ja sitten hepin kuivamaan tuohon noin sen ja siitä tuli sitten semmoinen ruukku niin sanotusti. Näin. Niin huomenna sitten kukkien istutus ja huomenna on sitten salipäivä ja saunapäivä ja katsotaan miten jännä, että mä kuitenkin 0,5 kiloa vedin niinku viime yönä ja aamulla vedin niinku lihaa. Ja siltikin paino oli tullut alas.
Ja yksi, mitä mä huomasin heti tuosta lihasta, kun mä puhuin siinä edellisellä striimillä, että paska alkaa, niin kun että alkaa toi liha mätänemään tuo suolessa, niin kyllä sen huomasin, koska pari pieruu päästi, niin kyllä oli hirveä haju. Että vaikka paskalla oli käyty jo aikaisemmin, niin kyllä se vaan se lihan mättäminen, niin kyllä se vaan niinku, ei ole niinku, muuten ei ole mitään siis, ei ollut niinku, paskalla, kun mä kävin aikaisemmin, niin, ei ollut mitään semmoista, niinku, että olisi ollut jo mitään niinku, hirveitä hajuja, tai olisi ollut mitenkään, niinku, no eihän se tietysti noin nopeasti tukkaa, että sehän on niinku 72 tuntia suurin piirtein, riippuu tietenkin vähän aineenvaihdunnasta, että kuinka kova se on, mutta noin 72 tuntia puhutaan siitä, että jos sä laitat sen suuhun, niin 72 tunnin päästä tulee ulos. Että niin kauan se viipyilee tuolla suolistossa, mutta yleensä kun on mättänyt jotain sitten paskaa taas, kun on näitä herkkupäiviä tai jotain tällaisiin, niin siinä on sitten yleensä, on kyllä huomannut seuraavana päivänä, tulee aika suoraan niin kuin läpi. Mutta sehän tarkoittaa sitten sitä, että se on vähän imeytyy kuitenkin sitten johonkin, että olkapäät on semmoisia, että niitä pitäisi nyt saada hakattua. Ne on ihan jumissa, ne on niin kuin, ne meni silloin, mä tuhosin ne silloin näillä piikeillä silloin steroideilla, kun tuli kokeiltua, niin mä olin nyt kasvattanut sen ja rakentanut sen hermoston olkapäihin niin oikein hyvän. Niillä mä tuhosin sen, että sen pikkuhiljaa niin alkaa vasta sieltä niin nyt sitten heräilee. Että se on ollut arpikudosta ja muuta täynnä, kun on tungettu vuoron perään piikkejä olkapäihin, se oli niin saatanan sairasta, että sen takia mä en niin kuin hyväksy tätä, mitä nämä tietyt ihmiset tekee täällä sosiaalisessa mediassa, niin kuin, että kusetetaan ihmisiä ihan suoraan niin kaiken näköisillä lisäravinteilla ja ohjelmilla, että ja sitten itse käytetään steroideja. Muutenkaan, kun se ei ole terveellistä missään tapauksessa. Vittu, se on niin kuin tyhmintä hommaa, mitä ihminen, älkää ikinä koskako mihinkään noihin steroideihin. Älkää ikinä. Mä oon sitä mieltä, että jos mitä mä olen täällä mainostanut näitä tuotteita, niin jos ei nää riitä, niin sit antaa olla. Näin. Mutta katsotaan, miten tuo lihan syöminen nyt, että tuo on niin helppoa. Voi vitsi, että on niin helppoa tuo jauhelihan paistaminen ja se oli niin hyvää riisiä siihen, niin se on niin helppoa. Ja että niin kyllähän kalaakin voi, kyllähän nyt 300 grammaa kalaakin vedän kerralla, eihän siinä mitään ole, mutta kiva on niin kuin syödä lihaakin, oli tosi hyvä makuinen, siis erittäin laadukasta oli tuo liha, naudan jauheliha, kilo nosti ja vein puoli kiloa ja varmaan vedän tänään toisen puoli kiloa, huomenna sitten salille selkää hakkaamaan ja käsiä pitäisi tehdä sen mitä pystyy nyt, sitten ojentajahan nyt tietenkin pystyy reenaan ihan normaalisti, mutta hauis on vähän sitten semmoinen, sitä pitää niinku sitten soveltaa. Et se on niinku, käsilihän mä en ole juurikaan oikeastaan niinku treenannutkaan mitenkään, että muuten kuin sitten leuanveto ja mitä nyt sitten on tullut hauista sitten saanut sinne damakeja tuossa selkäpäivinä, mutta ei pysty, kun se käsi on niin kipeä, ei pysty. Se on niinku, Se toi, kun se jänne hyppii tuolla ja menee ja mä olen miettimään tossa, että missä se on niinku mennyt. Tuossa puhuin Harrinkaakin, että missä toi on niinku toi hauis, kun ei mulla koskaan ennen ollut tommoista kipeä. Mullahan siis, mä en tiedä heijastuuko se sinne, mutta se kohta on niinku eri ja käsihän on eri kuin viimeksi. Mutta silloinhan kun oli näitä steroideita käytössä silloin 2020 vuoden alussa, niin silloin kun se alkoi keväällä, se alkoi sitten ja eihän me niitä kauan kerran käyttääkään. Mutta se painot nousi niin valtavasti äkkiä, ettei pysynyt niin kuin nivelet mukana. Niin sehän sitten tulehtui aika pahastikin tuon vasen käsistä meni. Ja sitten mä kävin kaikennäköisessä tuolla hieronnassa ja annettiin vähän sähköäkin. Kyllä se vähän helpotti sitten, mutta se oli hurjaa. Se oli kyllä hurjaa silloin kanssa, että se meni. Mutta tää on niinku, mä epäilen, että tää on mennyt tossa
hauiskääntökoneessa. Mä epäilen, että hauiskääntökone on aiheuttanut ton kivun, koska siinä se sattuu kaikki sitten, että tähän mä en teekään. Siinä se koskee. Se on se liike. Se on niin, onko se niin mekaaninen vai mitä mä sanoisin? Se on kiinteä se liike. Se on liian kiinteä. Se kulma on väärä. Se kohdistuu, kun siinä väänsi, se pitäisi olla, se on niin huono se kulma, niin mä kun väännän, niin se menee suoraan tonne taipeeseen, tonne just sinne kipuun, se menee suoraan sinne, se sattuu välittömästi. Välittömästi sattuu, ei voi tehdä sitä. Se on niinku, pitää tehdä kaikkea muuta. Ja eikä se oikein niinku käsipainollakin, niin se on hyvin niinku, se pitää niinku saada se pumppi, ihan pienellä painolla pumppi pitää saada päälle, sit lyö vähän lisää painoa ja tehdä. Et pitkiä sarjoja pumppi, jota 20 toistoa pitää tehdä. Ja mieluiten superina. Silleen, että tekee muistaakseni, tekeekö ojentaa siihen eka ja sitten hauiksen päälle. Tai sitten tekee niinku vuoron perään. Mutta olisi kiva, kun olisi terve, olisi täysin terve, niin olisi mukavampi reenata. Mutta yritetään, katsotaan miten tämä nyt vaikuttaa. Tässähän on menty niin pienillä kaloreilla, että mä ihmettelen edelleenkin, niin nythän se paino on pysähtynyt, että katsotaan miten toi lihan syöminen vaikuttaa nyt sitten tähän näin, että mutta jauhelihaa kyllä pystyy, että jos mä niin kuin siirtyisin vaikka jauhelihaa nyt, tai sille, että mä söisin vuoron perään kalaa ja jauhelihaa, että söisin tolleen noin, niin sitten kyllä menee. Kun mä vedin 100 grammaa riisiä ja vedin 250 grammaa jauhelihaa viimein, se meni ihan niin kuin, tuntuu, että meni vasempaan jalkaan. Mutta sitten pitää vaan alkaa syömään enemmän. Se on se, niin kuin Harrikin sanoi, että kaikista vaikeinta on syöminen. Se on kaikista vaikeinta tässä näin. Niin kuin, että toisillehan se on luonnostaan menee, mutta kyllä se on vaikeeta. Ja eihän se, jos mätetään koko aika valtavat määrät proteiinia, niin eihän se munuaisetkin vähän kuormittuu kyllä siinä. Että, mutta sitten jotenkin kannattaa aina välillä vaikka paastata tai jotain muuta. Mä oon nyt joka aamu tässä näin vetänyt sitruunaa. 3 sitruunaa puristanut, laittanut vettä ja tyhjää mahaa. Sitten jonkun tunnin, 1,5 odotellut. Nyt on ollut niin lämmintä, että kun on herännyt myöhempään, niin ei ole päässyt juoksemaan suoraan aamulla, kun nämä unirytmit meni taas tähän. Kääntyi taas tähän takaisin. Itse, niin kuin, mä en tiedä, onko tässä tällä hetkellä, niin nyt varsin niin valo on näin paljon, niin kuin, että se on noin myöhään niin valoisaa. Niin. Ja 5:ltä on vasta kuumin päivä. Kuumin. 5:30 aikaa on vasta niin kuumimmillaan ollaan niin nytkin. Että. Mutta ei tässä niin mitään ilmastointia. 20. Mitäs tässä sisällä lämmintä? Niin tässä on varmaan kun jotain 24-25 on varmaan tässä sisällä, mutta ei ole yhtään siis tukala olla. Et ihan ok, ei ole mitään niinku, ei ole kuuma ollenkaan. Toisethan ei pärjää 24-25, jos on sisälläkin lämmintä, niin ei ne pärjää tota. Mutta joo, varsinkaan ulkona sitten siitä puhuvattakaan, mutta ulkona on nyt se 28 tuunilleen. Niin kello on nyt, mitähän se on? Se on nyt 8, niin reilun 1,5 tunnin päästä laskee aurinko. Että, niin, menisin, että on varmaan sitten, mitähän mä sanoisin? Olisiko se 3 varttia, 50 minuuttia toi lenkki. Katsotaan, mistä me kautta nyt mennään. Tuonne ylös kuitenkin, mutta mennään me sitten tuon vielä tuo loppupätkä. Se on vaan niin kuin, sehän on semmoista alamäkeen juoksuttelua vaan. Että pitäisi vedä tuolta, kiertää tuolta kukkula toiselta puolelta ja sitten tulla sieltä ylös. Ja sieltähän voisi tehdä semmoisikin lenkin. Että, mutta mä en, niin kuin, jos on toi hirveän kuuma toi tie, niin lämmin, niin mä en sitten viitti koiria
rasittaa, että se pitäisi mennä sitä, että se on viileetä, niin kiertää sitten kukkulan tuolta. Niin siinä tulee melkein, tuleeko siitä melkein sitten kymppi? Tuleeko siitä kymppi melkein? Mä en ole ihan, ei se missään kymppiä tule. Mutta ainakin jos tota kiertäisi tuolta kukkulalta, sitten tulisi tuolta niinku ylös. Sitten menisi tuonne ylös, tekisi semmoisen niinku silmukan tosta noin. Niin se ylös tulisi alas ja sitten tosta noin, niin se olisi semmoinen aika kova, aika pitkä. Mutta ei sitä nyt niinku 45 minuuttia tunti on ehkä semmoinen niinku maksimi tuolla lenkillä. Ei sitä kannata pitempää tuolla juossa. Se alkaa mennä jo kärsimään jo. Niinku että menee jo niinku tota... Menee vähän liian pitkäksi, kun tuossa on kuitenkin toi... Nousu on kuitenkin, niin se pitää ottaa huomioon, että se ei ole sama asia kuin juoksee jossain tasaisella. Mä kattelin tuossa vähän ihmisten noita, mitä ne on juossut tuolla ylipäätänsä tuolla ihmisiä, niin katsoin, että tuossa IG:ssäkin niin joku oli niinku vetänyt reilu 5 kilometriä tunti, reilu 5 kilometriä tunnissa. Joku aerobinen, joku oli tehnyt joku tämmönen, no oli ihan hyvässä kunnossa, joku nainenhan se oli, mutta miettii, että itse vetää saman niin kuin matkan periaatteessa alle puoleen tuntia, 260 metriä, reilu 260 nousu, niin on se vähän eri asia. Kyllä se on eri asia. Suosittelen lämpimästi kaikkia ylämäkijuoksuja ja porrasjuoksuja, porraskävelyitä. Ne on kovia, että jos on niin intervallimaisesti justi, niin se on tehokasta. Että semmoinen löntystely tasaisella, niin se on vähän puuduttava. Ja varsinkin asfaltina, niin se kuluttaa sitten niveliä. Mutta joo, ei tässä nyt mitään ihmeempää, niin lopetellaan tähän näin. Niin, katsotaan, tuleeko tänään vielä liveä vai oliko tämä video sitten tässä. Niin näin kuvia, näin tunnelmia. Palataan asiaan.